oli 1520. Kerroksä vähän, että minkä tyyppinen laite kyseessä? Joo, eli Nokian ensimmäinen 6-tuumainen laite, jossa löytyy nyt uusia juttuja Windows Phone 8 alustalta, eli meillä on Full HD-näyttö. Meillä on myös 4-ydin suoritin täällä, eli tää on niin tehokas ja isokokoinen laite, ja mulla on tässä aika paljon tapahtumaruutuja aloitusnäytöllä. Mutta ison näytön hyödyt on esimerkiksi siinä, että jos me surffataan netissä, niin nettisivut näyttää hyvältä. Siellä on paljon mahtuu ruudulle ja tietysti on paljon zoomattavaa. Full HD-resoluutio mahdollistaa meille enemmän tavaraa tuohon näytölle. Jos mietitään Office-työkalujen käyttöön, niin totta kai sekin on isommalta näytöltä paljon mukavampaa. Uusia ominaisuuksia tässä laitteessa löytyy myös kameran puolelta, eli meillä on ensimmäistä kertaa 20 megapikselin PureView-kamera. Ja tässä on kehitystyötä tehty tuon Lumia 1020 jälkeen 1,5 vuotta, ja me saadaan yhtä hyviä kuvia tällä 20 megapiksisellä nyt, että siinä ei vaan sitä zoomauskyvykkyyttä ole aivan yhtä paljon. Ja sitten kun me ollaan otettu paljon hienoja kuvia, niin meillä on aivan loistava tämmönen Nokia Storyteller-sovellus, joka kertoo meidän valokuvien tarinat. Täällä niin kuin kartalla mä voin näyttää, että missä esimerkiksi meikäläisen tarinat sijaitsee, niin mä oon käynyt tuolla Ruotsin puolella ja sitten Suomessa eri puolilla, ja tää sovellus näyttää mulle, että otetaan tosta vaikka Helsingin Sörnäisistä koirapuistossa oltiin kaverin kanssa, mä voin näyttää, että tuossa on Sörnäisten rantatie menee tuossa Here-kartoissa näyttää ton paikan, ja otettiin siellä vähän kuvia koiran kanssa, ja tää näyttää kaikki smart-kamera kuvasarjat ja laittaa videotkin pyörimään tosta nätisti, ja hauska tapa kertoa valokuvista. Joo, vähän vertailua vielä. Toi näyttää aika ohuelta, jos vertaa tuohon. No tää on, joo. Mutta näissä on molemmissa integroitu langaton lataus, eli tässä 1520 on vaan vähän enemmän pinta-alaa sijoitella näitä eri osia tänne, niin on saatu tosi ohueksi. Ja tietysti kun tuota kamerakomponenttia katsoo, niin edullisilla järjestelmäkameroilla saa saman tasoisia kuvia, mutta ne on aika paljon isompia laitteita, ei mahu taskuun.